sitten siirrytään seuraavaan oikaisulukohtaan. Katsotaan, uudistuuko yhdellä kädellä. Olen koittanut. Vähän näyttää huonolta. No niin. No niin. Päästiin tähän mittaaneen. Diodi on oikaisulussa. Vaaditaan diodi. Tuolta. Niin, diodi on oikosolussa. Jes. Olhoihin pinoihin laitetaan vähän tuippa-ryppaa. Jes. Saa nähdä. Sehän on tuolla. Siinä onkin mukavan näköinen tuossa. Jumalauta. Tähän tuli mahdollista ruumiloissa, mikä on jumalauta. Ja tommonen. Näkyyköhän se nyt sitten. No ei kai. Näkyy sitä virkkaa. Hallo, hallo. Juuri kun on tila kuumimmillaan, niin yhtä tai ilmeisesti on kans vastaavana diodi arvostelta tos selvää, mutta odotetaan, että on samanlainen ja samaa suuntaa saatava. Muuten alkaa laiskahtele ja vähän pinaa lattialla, mutta sitä on jokaisella voi harrastaa. Niin, jatketaan. Taas on paras kone tähän näin, niin tuosta lähtee taas toinen tieto, joka on melkein irti jo. Ei vielä. Noin, vaikka vähän on muskunut. Tätä irti ja tästä taas toimii. Hampasilla kävi. Lenkt für dieselbe Sache und das alte Leid weiß ich endlich, hier wird nichts. No niin, saatiin osa irti. Ja tässä on toi pikkiläinen. Hyvä nimi pikkusten läpi, mutta se on hyvä se. Ennen noin. Aus der Bohne und in das nichts weiß jeder was. Am Ende bleibt dieselbe Sache und das alte Leid mich so langsam in den Wahnsinn treibt und auf der Wand tut derselbe Krieg mir immer noch das Herz versenkt dieselbe Sache und das alte Leid. Se on vaan vähän vahvistettua rongan takana, niin joutuu vähän vittuttaa, mutta ei mitään.